Tervetuloa Urbaanielämää kanavalle ja lautapelien pelailuun. Ja tällä kertaa meillä on kyseessä 10 päivää Euroopassa. Ja kyseessä on tämmönen 2-4 peli ja nyt Jussin kanssa kahdestaan lähdetään tätä pelaamaan. Ja pelin ajatuksena on aika yksinkertainen, 10 päivää pitäisi Euroopassa mennä. Ja tässä ideana on, että kuljetaan eri maista toisiin. Tässä on päivämäärä 1-10, eli ensimmäinen päivämäärä ja 10. päivämäärään. Ja täällä on, voi kulkea maareittejä pitkin, eli esimerkiksi Valko-Venäjältä pääsee Puolaan, Liettuaan, Latviaan, Ukrainaan ja Venäjälle. Ja sitten täällä on myös kortteja, joissa tulee Välimeri lukee, tai Atlantti, tai Itämeri, niin silloin voi Suomesta seilata hyvinkin tänne Saksaan asti Itämerikortilla. Tai jos on myös lentokoneita, on esimerkiksi keltainen lentokone, voit sitten Suomesta lentää toiseen keltaiseen maahan, Romaniaan. Ja ne pitää olla tässä järjestyksessä, eli Suomi, lentokone, Romania. Ja, tai sitten Suomi, Itämeri, Saksa. Mutta ykköspäivä ja kymppipäivä, ne eivät saa olla lentokonetta tai merta. Eli aina aloitetaan maasta ja päättyy johonkin maahan. Ja sitten tällä huomaa pieniä ehkä katkoviivoja. Ranskasta pääsee suoraan Englantiin ilman, että tarvii olla Atlantin korttia siinä välissä. Siellähän menee se tuttu kanaali muutenkin. Ja sitten jos miettii, että Atlantihan menee aina tänne Venäjältä Portugaliin, eli Atlantti peittää hyvinkin laajan alueen ja Atlantilla pääsee aina myös tänne Ruotsinkin rannikolle asti. Välimeri sitten taas ei mennä Portugaliin asti, vaan Gibraltarin salmi on siinä vähän niin kuin esteenä, eli Välimeri rajoittuu siihen. Ja sitten Mustalla merellä niin Turkista pääsee Ukrainaan tai Bulgariasta Ukrainaan tai Turkista Romaniaan siten, että ne voivat olla vierekkäisiä maita. Mutta tähän alkuun, niin jokainen saa summittain lähteä, jätetään tämmöisiin pienempiin pinoihin näitä, on sekoitettu etukäteen ja lähdetään tästä sitten, jokainen saa ottaa mistä pinosta tahansa, niin laittaa tähän järjestykseen. Tässä voi käydä hyvä tai huonokin tuuri, että minkälaiset. Onko se siis tästä vaan ensi ykkösen ja sitten kakkosen? Joo, kyllä. Joo. Ja voi ottaa eri pinoistakin aina vuorotella. Mulle kelpaa tää hyvin. Joo. Ja mikä se oli, että ei saanut lentokone eikä meriyhteys ensimmäisenä. Että eli jos semmoinen sattumavaraisesti tulisi tähän näin, niin se pitäisi siirtää pois. Kyllä. Ja näitä kaikkia saa siis siirrellä tässä pelissä. Okei, selvä. Eli tässä koitetaan rakentaa. Kumpikin tekee vähän niin kuin, me ei pelata oikeastaan vastakkain siinä mielessä. Ja kartta on vaan meille karttana. Ja me koitamme rakentaa omia yhteyksiämme. Ja kumpi ehti ensimmäisenä saamaan selvän reitin 10 päivää Euroopassa, että pääsee kulkeutumaan sutjakkaasti maasta toiseen, niin saa sitten olla voittajana. Tähän laitetaan myös tällaiset aloituskortit esille. Eli tässä on nyt esillä muun muassa, mitä voi tehdä, niin voi kun ottaa esimerkiksi, haluaa vaikka vaihtaa tämän pois yhden kortin, niin voi ottaa täältä sitten jonkun näistä kolmesta ja laittaa sen oman siihen tilalle tai sitten ottaa sokkona. Joo. Täältä voi tulla sitten ihan mitä tahansa vastaan. Selvä. Eli hetkinen, kun mä joudun hiukan nyt katselemaan. Näitä ei saa sillä sisältä vaihtaa, vaan ne pitää aina käydä niinku tämän kautta. Okei. Okay. Eli niin eli vaikka niin. No pihkuna. No toi mulla oli. Tuolla, eli niitä ei saa sisäisesti. Joo, ei. Mä ehdin vaihtaa. Joo. Niin, mä luulen, että nyt ollaan siinä alkuperäisessä järjestyksessä. Ei, koska toi oli vielä tuolla. Joo. Okei, eli mä saan mitä tahansa vaihtaa nyt. Kyllä. No, miksikäs ei. Mä otan tosta Espanjan
Että mä kyllä haluaisin antaa sun tota korttia. No, no mutta sitä ei voi tietää, että mitä toinen tarvii. Espanjan mä jätän sulle. Mihin täällä menee sitten tää kortti? Meneekö kuitenkin päällimmäiseksi johonkin? Joo, kyllä. Aiemmin. Siinä voi pelatakin, jos tietää, että toinen kaipaa jotain, niin... Voi että. Tämän pelin on sama henkilö, kun on ton menolipunkin suunnitellut. Joo, että... saat Atlantti-kortti. Ole hyvä. Kiitos. Mutta Atlantti ei aina vaihtamatta ole se, mitä itse kaipaa eniten. Ja tässä joutuu vähän miettimäänkin, että mihin päin lähtee suuntautumaan. Itse otan nyt tästä sokkona. Ja teen siten, että laitan sen sokon tänne ja heitän pois sitten Valko-Venäjän. Eli nyt se Valko-Venäjä on sulla siellä otettavissa, jos haluat sinne päin lähteä suuntautumaan. Voisi olla ihan hyvä. Oletko paljon reissannut Euroopassa? Onko tullut tehtyä 10 päivän reissua? Jonkun verran joo. Et kyllä me vaimon kanssa ollaan aika monta paikkaa käyty läpi. No, mutta Valko-Venäjä on kyllä semmoinen paikka, missä en ole käynyt. Ja ottaen huomioon viimeaikaiset kehitykset, niin ei nyt ole ihan ensimmäiseksi matkalistalla. Itsellä puuttuu vielä 2 EU-maata. Sitten olisi kaikki EU-maat käyty läpi. Mä otan Atlantin. Pihkuna, mä katon näitä väärinpäin. Niin ykkönen on tuolla kutona tuo. Joo. Ei hyvä. Niitä saa laittaa tällä vierekkäänkin, jos haluaa. Joo, itse... se on itse asiassa helpompi, koska mä oletin, että tossa on mun ykkösmaa. No mahtava. Mahtava, mahtava. Eikö tuolta pitäisi lähteä? Hetkinen. Hyvä. Ehkä joku tarkka silmäinen huomaa, että kaikkia pikkuvaltioita ei ole. Monaco on mukana, mutta Andorra ja Vatikaan ja San Marino ei ole tähän peliin saanut omaa valtiotansa. Se menee ihan tyhjään. Saksa? Joo. No ei, minä otan takaisin tämän Valko-Venäjän, eli käytin sen täällä näin, että saan sen sitten itselleni oikeaan kohtaan vietyä ja heitän sitten tonne Norjan tuohon Saksan päälle. Ja noi keltaiset valtiot oli niitä, jos voi lentää? Tää kaikissa valtioissa voi lentää, että siellä on kaiken värisiä, että tulee vihreitä lentokoneita, on sinisiä lentokoneita, on tällaisia... violetteja. Niin onko se sillä että keltaisesta voi lentää keltaiseen? Kyllä, pelkästään. Joo. Ja niin kuin vihreästä vihreäseen esimerkiksi. Tarviiko mä Ruotsiin mihinkään? Tarviiko Ruotsiin mihinkään? No se. kyllä. Sokkona mennään. Tietysti myös mä teen tolleen. Eli nyt siellä on Montenegro. Minäpä otan sen, koska se vaikuttaa hyvältä. Kohteelta. Sieltä tulee Slovenia. Saan tästä päihin kyllä oikein sillä lailla urakalla. Ei, onpa hankalaa toi. Mutta sen mä voin sanoa, että joskus voi olla se tilanne, että muuten olisi kaikki valmiina, mutta sitten puuttuu jo yksi valtio välistä ja sä koitat sitä ja tässä on iso pinkka, niin sekin vaatii joskus, että täytyy laittaa uudestaan suunnitelmaan. Mä otan kyllä tuossa Slovenian ja mä annan siitä vaihdossa. Mä annan siitä vaihdossa niinkin hyvän kuin Atlantin. Atlantti tuli. No kyllähän se nyt sitten täytyy ottaa, kun semmoisia kerran tarjotaan. Laitetaanpas se
Tuohan noin. Vihreä lentskari. Kyllä. Jos Ruotsi on tuolla, mä en tee noin mitään. Mitäs täältä tulee? Tulee ihan oikeasta suunnasta. Eli jos mä lähden... Ja sekin on hyvä sanoa, että kaikkien lentokoneväriä on kaksi olemassa. Okei. Okay. En unohda sitä sitten mainita. Minkä mä laitan sen tuohon? Mä vähän niinku kaivoin tämän täältä esiin, tämän toisen. Aha. Viimeisen kortin ja vapautetaan Ukraina sitten. Ukraina on vapautettu. Kyllä. Noin helposti se meni. Viro olisi tarvinnut. No, kyllähän eteläinen naapuri aina kiinnostaa. Mm-hmm. Laitetaan sitten Välimeri. Miksi toi on noin pimputisyrjäs? Ennen mä tee sit. Ei! Onpa nyt vaikeeta. Oliko muuten just niin, että oot ollut joskus rauhanturvaajana tuolla Kosovossa? Kyllä. Tässä joo, se on tunnistettu se itsenäiseksi valtioksi, vaikka kaikki ei sitä Euroopassa vielä ole tahtonut. Serbian kanssa on ollut vähän erimielisyyksiä. On. Ja sehän on tosi köyhä maa ja köyhä alue. Se täytyy toivoa, että se taloudellisesti lähti siitä ponnistamaan oikeaan suuntaan. No, kaksi Espanjaa. Joo, tässä on näitä maita, missä on tähtimerkintä. Espanja, Saksa, Ranska ja Ruotsi ja Venäjä. Niitä on kahdesti. Ja niissä saa tehdä esimerkiksi sillä, että jos on Venäjä, saa rampata Suomessa ja takaisin Venäjälle. Mutta kaksi Venäjää tai kaksi Espanjaa ei saa olla peräkkäin. Selvä. Pistetään sitten siinä tapauksessa. Nyt näyttää jo paremmalta. Joo, Puola tarjolla. Mä otan tuon Välimeren tuolta, ei, noin. Ei, se tarkoitus olla mulle. No sä oot Atlantin tilanne. No, voi olla ihan hyvä. No sit mä otan sen Atlantin ja tarjoan Portugalia. Se ei kyllä nyt minua kiinnosta. Täällä on Belgian tonne noin. En laittanut, tämän päällimmäisen voi katsoa ja heittää siis pois, että jos ei se menekään omiin suunnitelmiin syhteen. Belgia voisi kelvata mulle ja mä voisin luovuttaa siitä tsekin. Ei kyllä kiinnostaisi tsekkikään. Mut jos antaisit sen Välimeren taas mulle, niin se niinku auttaisi mua hirveesti. Joo. Ei sua varmaan haittaa. Ei varmaan. Itävaltakaan nyt ei kelpaa kyllä. Tällä vähän kranttu. Itävalta, se on kyllä aika hankala. Tommonen... Mutta siinä on paljon naapurimaita. Siinä on paljon kavereita. Kuten sen alla on Tsekki, sitten on Puolaa ja tällainen näin. Siinä on kyllä sitten jos... No mun on kans pakko lähteä tuolta koittaa auttaa. No nyt, hetkinen. Sulla Albaniaan kiinnostusta. No kyllä oli. Sen verran, että tää oli se ei, ratkaiseva ei, pala. Voi ei. Eli jos näytän, että varmistetaan, joo, että
pääsinyt. Eli lähden liikkeelle Italiasta Välimeren kautta Albaniaan ja sitten sieltä Montenegroon. Ja Montenegro on keltainen valtio ja sieltä lennetään sitten Romaniaan ja Romaniasta lennetään Valko-Venäjälle ja sitten mennäänkin naapurivaltioon. Tässä on maayhteys Latviaa ja sanoinkin, että annoit sen Viron, niin sinne päättyy sitten reissu. Mä olin just tuolla kanssa, mutta sä olit vissiin vienne kaikki kortit. Mulla oli Pohjois-Makedonia. Mistä sulla oli lähtö? Että no siis mä ajattelin, että kun ei sieltä tuntunut mistään irtoava mitään tuolta, niin mä ajattelin, että mä lähden uudestaan Unkarista liikkeelle. Joo. Ja sit mä olin päässyt, loppu oli Espanja, Atlantti ja Belgia. Joo, selvä. Mut se, että mä en saanut yhdistettyä tätä tänne. Joo. Mutta tämmönen oli 10 päivää Euroopassa, että tää voi olla tämmönen pikapeli tai sitten siinä voi mennä aikaa, jos molemmat koittaa kaivella, että nyt mistä löytyisi vaikka Liettua tai jotain muuta maata. Ja tässä voi justiinsa pelata tietämättään toisen pussiin hyvästi tai pahasti. Kyllä, kyllä. Mutta tällainen oli 10 päivää Euroopassa ja palaillaan taas sitten seuraan kerran pelien ääreen. Hyvä. Joo. Moi.